Mutta kun tuo sun parran väri on jännä. Se näyttää kaislikolta, se mua häirittää. Sä näet siltä, että jos mä heitän uistimen sun partaan, niin hauki tulee sieltä. Nää on näitä pientä huumoria, kun ei tässä muutakaan enää oo. Mä haluan, että mun hautakiveen kirjoitetaan, heitti hyvää Jargonin kuoli hetkelle. Muistakaa mut hyvää sydämisenä tyyppinä. Älkää muistako niitä räpi SM-haukkumisia. En oo ikinä nähnyt kenenkään ikinä noin antaamuksella painamaan nappia ja vastaamalla noin päivit. Mutta jos totta saa puhua, niin te ette näytä siltä, että teidän kanavalla menisi hyvin. Mä tunnen itteni typeräksi. Perheenjäsenet, jos katsotte tätä... Mä nukkuin huonosti. Sanoa, ja kyllä Suomessa karhu tunnetaan tietysti. Kyllä. Joo. Kosolti. Konstilla on taas pikkurilli pelipaikoilla. Ollilla on etusormi ja keskisormi. Ollilla on enemmän sormea. Pakko myöntää. Onko fakta? Sitä on. Kysy uudestaan. Eikä kysy. Pitusa kysy. On. Family Fe, mikä se on? Tää on perhebiiffi. Ja perhebiiffissä, jos sä etuilet ja rikot sääntöjä. Mikä ei se ollut sääntö? Sä et saanut Gmailia sitä sääntökirjaa, mä lähetin eilen. En saanut. Eikö sulla enää hurhurgames@hotmail.com? Ei oo. Okei, se on mennyt vanhaan sähköpostiin. Kunnolla värkätä sitä lakana, että mä näytin niinku, mä olisin beerbongia pelläämässä. Jungle Juice Baria kysyi, että voisitteko neuvoa, maksaako nämä kuinka monta euroa? Voitko lopettaa sen draamailun? Mulla on tomaattia perissä. Koska se, joka ei juo, aamulla freesin krapulattoman olon tuo. Tän piti olla vesipakohuone. Mulla on biiffi teidän kanssa tästä. Tää on maitopakohuone. Mä ite laitan teko fikrimerit sinne. Ei näin. Ihan kun sä tekovaiheessa ajatella, että ei vittu, sitten se tiputtaa ne tonne sisälle. Ei sun ois pakko tiputtaa niitä. Mut sä toivot, että mä tiputan. Ja se on vitun varma. Musta tuntuu, että mä oon puoleksi läsnä. Alkaisin tekemään. Hei, saa katot tuon äänensävyn kanssa. Katoppa kenelle puhut. Anna mulle se kunnioitus, minkä mä ansaitsin. Katoppa ittiä peilistä. Konstaa voitti vuoden näyttelijäpalkinnon Kihniön työväenteatterissa, kun se näytteli samassa näytelmässä sekä Ristoreppäjä että Nellin Uudelipäätä. Soittanut ja laitellut mulle viestiä, että voisitko nää tuoda yhden muistokortin, niin sulla on varpaiden välillä. Tarkista jokaisen kynnen alus nyt. Mutta musta välillä tuntuu, että sä et kunnioita meitä yhtään. Me ollaan valmistautunut videon kuvauksiin. Sä oot ollut koko yön pilkillä. Ja tullut tänne ja sit sä paskat housuun heti kun kuvaus aloit. Konsta sai potkut baarista, kun sen pomo sanoi sille, että sun pitää juottaa porukka känniin, niin Konsta otti hitsausvälineet esille. Mikä sua ahistaa? Sä et, jos joku ihminen laittaa viestejä mulle, kenä mua kiinnostaa vittuakaan vastaan, niin mua alkaa ahistaa ja sitten mä vastaan. Hard in a bad romance. Ei lonta. No, pakko myöntää, että ahistaa. En mä vittu. Mua ahistaa. Annanko pisteitä vai ei? Tossa on Joonatan. Nosta käsi pystyistä, kun haluat puhua. Yes, puhu vaan. What's up? Ymmärrätkö sä, että ei kiinnosta. On päinvastainen kuin se, että ahistaa. Ahistaa on tämmönen, ei vitsi. Ja ei kiinnostaa semmonen, että vittu, ei kiinnosta. Annetaan Ollille 7 pistettä siitä, mutta sä ymmärrät, että tuo oli armonpulli. Mun niinku kognitiivinen työskentely on niinku saunomaisissa tiloissa kaikista huonoimmilla. Jos taisi avannossa tää pakopeli, mä olisin tullut jo ulos. Jännitti. Mitä tunne-elämän skaaloja sä heittelet? En mä keksinyt mitään. Jännitti miksi? Eteenpäin. No jos se on joku vittu ihastus laittaa sulle vielä. Täältä löydy askin röökiä. Ja vauva, jolla on ne suussa. Onko tää nykyään tämmöstä? Ei. Onko tää teidän tekemä? Tää on nykyään. Onko tää mennyt tähän? Koittakaa ymmärtää se, että mä oon kysynyt teidän seuraajilta, että miksi te ette vastaa viesteihin. Niin luuletteko, että ne sanoo, että jännittää, ahistaa? Ne sanoo tasan tarkkaan, mitä asia on. En tiedä, mitä vastata. Ei jaksa. Eikin. Ei ne sano, että koska koen tunne kuohua. Niinku mitä kuohua? Miksi? No onko... Virhe. Mut sitä sattuu. En mä suutu. Mun vastaus on, että sulla jäi jotakin. Se on oikein siinä mielessä, että sulla jäi pisteet saamatta. Leukakin näyttää, kun olisi kiuaskivellä lyöty leukaa. Ja
En kyllä yhtään osaa arvioi, että kuinka kuuma siellä oli. Ainakin niin kuuma, että Mäntylän poika sanoi, että huh, hei jokkai. Niin opit vaan siinä ainakin. No niin, hei. No mitä mun pitää sanoa sitten, jos mä haluan ruveta tekemään hommia? No mutta kun et nää rupia tekemään hommia. Kun nää vaan sanot, että no niin. Okidoki. Okei, okay, Instagram, seuraava yritys. Instagram. Joo. Onko mulla kuuma? No totta munassa. Meikan niinku oisin kadottanut mun televisio. Ruutu hukassa. Eli meikä tuntee itteni alabamalaiseksi yksikätiseksi pedofiiliksi. Paljon? Tunti 24. No, editoikaa jotakin pois sitten kun julkaisitte. Ei.